Keskiviikko. Ensimmäinen arki-ilta, kun tämä paikka on auki. Kyllä. Se oli rinteessä lisää kama. Joo, sinne tuli tuossa maanantai, tiistai mun vapaapäivinä vähän värkättyä, että sain muutamat reilit laitettua myös ja kyllä heti näkyy, että kyllä nuoriso tykkäsi ja Kannuksen senioritkin oli ihan mielissä. Kannuksen nuoriso. Kannuksen nuorisokin oli mielissä. Joo, sinne kerkesin vähän rakennella lisää ja katsotaan mitä kaikkea tässä vielä keksii. Nyt on reiliä ja hyppyriä, että silleen pääsee temppuilijat temppuilemaan. Joo, sen verran itsekin kävin niitä sekunnin murto-osia pyyhkiä, että kyllä siinä sai vähän sykettä nousuun ja hymyä huulille. Ja oli mukava se alin uusi pikku hyndäkin, niin saa siitä vähän leikitellä ja ne aloittelijatkin pääsee siitä. Joo, niin mä vähän mietinkin, että tuo pienempi lippa tuossa isossa hyppyrissäkin, niin se on aika iso, että pitää tehdä vähän vielä pienempää ja semmoista aloittelijaystävällisempää. Niin joo, niin se on pienempi kynnys siirtyä sitten siihen. On huomattavasti. Siihen ja minusta se oli aika hyvän näköinen, se sopii siihen hyvin. On ja side hitti. Jep, side hitti löytyy myös. Ei siinä tosiaan ensimmäinen iltamäki ja ihan hyvin on löytänyt porukkaa tänne. Vaikkei vieläkään ole niin kuin nuo omat nettisivut ja somekanavat ihan hallussa, niin kyllä tänne porukkaa on löytänyt. Ja kyllä. Mukava huomata, että on palautetta tullut niin kuin hyvää palautetta. Että tänäänkin on useampi tullut kehumaan rinnettä, että on rinne hyvässä kunnossa. Ja yksi porukka tuli tuohon ensin niin kuin vähän lippuja ostaa, sitten ne meni pihalle ja laskiko ne vähän ja tuli takaisin, että otetaan kausikortit. Mä että no niin, se kannattaa, että jatkossakin rinne on kunnossa. Että kyllä. Joo, itse on vähän ehkä puolueellinen sana, mutta oli kyllä oikeasti hyvä ja niin kuin avajaisiin verrattuna, niin kuin olikin puhetta, niin tuo rinnekin oli jo. Niin kuin, ja sehän menee vaan parempaan suuntaan. Se menee koko ajan nyt parempaan. Tavallaan mitä enemmän sitä laskemalla rikotaan ja sitten kun huoletaan koneilla, niin se muuttuu vaan paremmaksi. Ja itse asiassa mä kävin tänään ensimmäistä kertaa itse täällä kanssa laskea, että kävin 4 vai 5 laskua ottaan tuossa ennen 5. Ja tuntui kyllä hyvältä. Täytyy sanoa, että tekisi mieli enemmänkin laskea. Joo. Et pitää varmaan tähän kohta lipun myynti ulkoistaa ja itse keskittyä vaan laskemiseen ja olla agenttina tuolla muiden seassa. Joo, ja mä uskon, että ei sua kukaan tule estään niin jossain aukiolojen ulkopuolella. Niin, no ei kyllä varmaan tulekaan. Joo. Eiköhän se ole ihan järjestettävissä. Kyllä. Unohtanut kokonaan mainita. Eli kerro vähän tästä pikkurinteestä, mitä tällä on nyt tehty tällä pikkuhissialueella. Joo, eli tähän pikkurinteille, pikkuhissille pyrin lumetusvaiheessa jo tekemään paljon lunta tähän. Että tää on ollut haastava paikka aikaisemmin, kun tuo rinne on viettänyt koko matkan tonne isoa hissiä kohti. Ja siinä aloittelijat, kellä ei ole niin hyvä kontrolli siihen laskuvälineeseen, ajautuu todella kauas tästä hissin ala-asemalta. Kyllä. Siihen pyrittiin tekemään nyt vähän, että se ei ohjaisi niitä kauas, vaan ne pysyisi tällä alueella ja pääsisivät mahdollisimman lähelle hissiä. Ja molemmin puolin tuota rinnettä koitin tehdä vähän semmoista kaaren muotoa, että ne pysyy siinä, vaikkei niin kova hallinta vielä oiskaan. Se olisi nyt mahdollisimman helppo opetella. Kyllä, joo, tuolla jotenkin iät niin kun muistaa, niin se on viettänyt niin aivan hulluna tuonne päähissille päin ja siellä on lasten vanhemmat lykännyt ja vetänyt sitten on ja siellä on pahimmillaan niin alastulossa, hyppyri alastulossa olisi porukka sinne ne ennen ajautu. Kyllä. Tämä on vähän tosiaan haastavaa, tässä niin maapohja on semmoinen, että se viettää koko matkan tosi pahasti. Että tässä vasemmassa laajassa on niin tavallaan minimimäärä lunta. Tuolla oikeassa laajassa on monta metriä paksusti, että on saatu se rinne silleen, että se on vähän helpompi opetella. Mutta nyt se on kyllä ihan ok, että siitä on tullut myös hyvää palautetta. Yes.